Tervetuloa Kirveskästin kyytiin viikon tauon jälkeen. Täällä ollaan taas Mäntylän Tuukan kanssa ja tänään kun tämä jakso ilmestyy, niin pelataan runkosarjan viimeinen ottelu nokia arenassa hpk vastaan ja siinä ottelussa myöskin sitten ratkaistaan tämä runkosarjan voittaja, onko se sitten Tappara vai Ilves, niin, niin tota, tänään se nähdään, kun tätä jaksoa kuuntelet. Tuukka, mielenkiintoinen loppu on ollut runkosarjalle. Molemmat tamperilaiset on vetänyt kyllä huimaa, huimaa tulosta ja, ja tota, valitettava tappio paikallispelissä voidaanko sanoa, että jälleen, mutta, mutta kriittisten vaiheiden jälkeen Ilvekselle maalin voitto viimeisten sekuntien maalilla. Joo kyllä, että, että se oli mielenkiintoinen varsinkin se loppu siinä Ilvestä vastaan ja totta kai kääntynyt vähän niin kuin meitä vastaan, vastaan siinä, mutta tota, onhan nämä, katsoo millä väreillä tahansa, niin kyllähän tässä suuria tunteita tässä jääkiekossa tulee, että hetken aikaa siinä, no onneksi siinä tuli yö ylitte seuraavaa peliä, niin siitä pääsee hyvin ylitte, näistä jutuista, mutta tota, olin paikan päällä katsomassa ja, ja, kyllähän siellä paljon ilveksen väkeä ja onneksi se tuli vasta lopussa, koska Kyllä vähän niin kuin sitten, että jos Liikaa joutuisi sitä vastustajan maalilaulua kuuntelemaan, niin kyllä se pahalta tuntui. Niinhän se tuntuu, niinhän se tuntuu, mutta hei, se oli hieno peli ja Ilveksellä onnittelut voitosta olivat parempia siinä pelissä. Mutta mennään hei, tuukka tarkemmin tuohon viime viikon otteisiin. Pistetään tuosta intron kautta. Tämä show käyntiin, tervetuloa mukaan, tämä on Kirveskäästä. Tämä on Kirveskääst. Ota Kirveskääst seurantaan Spotifyssa. Kirveskäästä ja kuuntelet, ja kuten tuossa aluksi alustettiin, niin mielenkiintoisia vaiheita nähtiin viime viikolla. Mennään Tuukka ihan ensimmäisenä tuohon tiistaina pelattuun tappara lukkootteluun joka Nokia-arenassa pelattiin Tapparille siitä 5-3 voittoa, ja, ja tota, ei ollut ihan parasta tappara No ei ollut parasta tapparaa, mutta ei ollut kyllä parasta lukkoakaan kyllä siinä pelissä. Että mä olisin ehkä odottanut lukolta huomattavasti enemmän myös siinä pelissä. Että me vähän varkain siinä, varkain siinä saatiin, niin kuin, me saatiin hyvä alku niin kuin varsinkin maalien muodossa siinä. Ja mä vähän niin kuin odottelin, että siinä tulisi jonkunnäköinen kirivaihe lukolla, mutta en oikein saanut sitten loppupeleistä ollenkaan omaakaan konetta käyntiin. Ja totta kai Helianko on meillä hyvä, että sitten ne tietyt paikat, mikä se tarvii ottaa, niin läpi kauden ollut se, joka niin kuin pystyy antamaan sen mahdollisuuden voittoon oikeastaan, niin, niin, niin. Ei, ei voida puhua kyllä semmoisesta niin maailman parhaasta jääkiekko mutta varmasti viihdyttävä yleisölle. Oli oli, ja sitten tietysti siinä ottelussa julkaistiin tukkutapparan tulevaisuuden lupauksia. Jatkosopimuksia kautta liikasopimuksia julkaistiin. Penemi Rautiainen muun muassa teki jatkosopimuksen kevääseen 2026 asti. Ja tota, huippulupauksesta on kyse ja hän on myöskin tällä kaudella liikassa esiintynyt muutamassa pelissä ja, ja esiintynyt kyllä edukseen. Sen lisäksi tota Juuso Nykäselle tehtiin myöskin 2026 kevääseen asti sopimus. Sekä Niko Korkola on tehnyt sopimuksen. Tapparan kanssa keväisen 2025 ja sitten huippulupaus 16-vuotias Jesper Kotajärvi teki myöskin sopimuksen tai liikasopimuksen Tapparan kanssa ja, ja tota, hänethän valittiin muun mm. muassa Pohjalla leirin parhaaksi pelaajaksi tuossa, että on, niin kuin, on huippulupauksista kysymys ja tietysti iso, iso osa Tapparan tulevaisuutta kiinnitettiin tuossa ja, ja tota, hienoja juttuja nuorille miehille. Kyllä, että siinä mielessä se antaa aika paljon uskottavuutta, että me pystytään pitämään näitä ja nämä jätket tietää, että ne kehittyy tässä seurassa ja meillä niin juniori pärjää. Hyvä osoitus on ollut viime, vuodet tässä näin, missä ollaan oikeastaan joka ikäluokassa oltu, kärjessä, ja sieltä on nyt sitten jollain tavalla saatu nostettua myös liikaa, esimerkiksi Oiva Keskin on hyvä esimerkki tänä vuonna, että suoraan sieltä niin sanotusti juniori, junioripeleistä niin, ja ottanut ison roolin tässä niin, ja kehittynyt huimasti vielä tälläkin kaudella. Että tässä on semmoisia jätkiä, joita niin varmasti tullaan näkemään myös miesten peleissä ja nosti peniä Mer rautioista, niin se tietysti on jo muutaman pelin, kolme peliä, kun se on päässyt pelaamassa ja tehnyt, päässyt tekemään ensimmäisessä pelissä maalinkin Joni, niin varmasti semmoista niin kuin näille jätkille hieno juttu. Olin samassa aitiossa heidän kanssaan siinä ja muutaman sanan vaihdon ja onnittelin poikia, niin tota, kyllä he olivat tyytyväisiä, tyytyväisiä sopimukseen ja siihen, että heidät myös nostettiin esille. Joo ja nythän se työ vasta sitten oikeasti alkaa, että nyt ruvetaan laittamaan toistoja sitten isosti sisään. Kyllä joo ja, mutta kyllä mä uskon, että ainakin sen verran tervepäisen olosia jätkiä oli ja sanotaanko, että urheilijan näköisiä, että, että, kyllä me niistä vielä kuulla? Ihan varmasti kuulla ja onnittelut tosiaan vielä. Tätäkin kautta pojille sopimuksista ansaitut sellaiset on nyt kirjoitettu tota, siihen lukkopeliin, niin Tuulolla jatkosopimus julkaistiin tuossa toissa viikolla ja sen jälkeen on ruvennutkin häkki heiluun, eli Jomppa on ottanut myöskin tota vastuuta. ja, ja tota, ollut kyllä erinomainen kiekollisena viime aikoina. On ja siis tosiaan siellä edellisellä viikolla, kun viime viikolla ei tehty lähetystä, niin KK-pelissä julkaistiin ja teki heti siinä pelissä maaliin ja tuossa pelissä niin voidaan nostaa ehkä yhtenä ratkaisupelaajana pelaajana 1 plus 1 siihen ja sitten vielä ekassa game save, niin sanotusti siinä, että Se oli hieno muuten, se oli todella hieno. Yhden pommin varmaan tuota, maalin vielä sieltä torju, torju vielä, niin tuota, oli niinku, nimenomaan lukkopelissä voidaan nostaa semmoiseksi kaveriksi, joka tuota, oli niin sanotusti takuumies ja varmaan, varmaan tota kahvit tarjosi seuraavana päivänä toi Heliakokin tulolla. Var, varmastikin näin, mutta niin kuin puhuttiin, niin, niin tota, ei ollut tapparalta ihan vahvinottelu toi, toi lukkoottelu. Toki 5-3 voitto, se on aina hieno asia ja, ja olihan siinä paljon, paljon hyvää, mutta valmennus sanokin siitä, Juujärvi taisi jokki haastatteluun sanoa, että ei saatu ihan, ihan niitä neljää sylinteriä nyt mukaan tähän peliin. Oli hiukan, hiukan tota vaikeuksia tuon oman pelaamisen kanssa, mutta toki siinä on aina se vastustaja myöskin mukana, niin ne yrittää aina niin kuin tahallaan hankaloittaa sitä pelaamista. Niinhän se on, ja ehkä jos kokonais kokonaisuutena katsoo viime viikkoon, niin emme ehkä saatu joka pelissä sitä neljäsyntäriä missään pelissä, pelissä liikkeelle, Että, mutta me saatiin kumminkin kaksi isoa tärkeää voittoa nimenomaan, jos ajatellaan tämän runkosarjan, runkosarjan tota, ajatellen, niin Kyllähän se kertoo jotain tästä joukkueesta, että täällä löytyy ratkaisuvoimaa ja täällä löytyy, no kyllä mä nostan edelleen tuon Heliangon yhtenä meidän pelaajan, se antaa joka peliin sen mahdollisuuden, että onhan se nyt tiedossakin yle, isolle yleisölle kuinka hyvä maalivahti, mutta, mutta kyllä tämä kausi on osoittanut hänen suuruutensa nimenomaan tässä seurassa. On todella ja puhutaan Euroopan, Euroopan kärkiveskarista, niin on kyllä on kyllä hieno seurata kyseisen miehen otteita. Sitten perjantaina, niin kuin tuossa alustettiin, niin oli, oli, kauden viimeinen runkosarjassa pelattava paikallisottelu Ilves Tappara ja Täpö Täys nokia -arena. todisti trilleriä, mikä sitten ratkaistiin ihan viimeisellä sekunneilla, mutta, mutta tota, tiukka matsi erittäin tasasta niin kuin jokainen millimetri ja senttimetri kentällä piti ansaita ja, ja tota, Ilves oli siinä, siinä vähän niskan päällä, Rike puhui pressissä pelin jälkeen, että hän ei ole tyytyväinen siihen, miten kiekolla, kiekolla pelattiin, ja, ja tota, siitä nähtiin sitten parannusta heti seuraavana päivänä tuossa kärppiin vastaan, mutta minkälainen fiilis sulle jäi tuosta paikallispelistä? No se oli ehkä jollain tapaa jopa epätyypillinen paikallispeli, että, että molemmat joukkueet niinku puolusti tosi hyvin siinä pelissä, ja kyllähän Ilves on lukenut kotiläksyjään, Tapparan pelistä, että ei siellä hirveästi, niin kuin, jos meidän kiekollinen peli ei ollut sitä, mitä esimerkiksi valmennus haluaa, niin en mä sano, että Ilvekselläkään niin kiekollinen peli, että kyllä siellä ränniä käytettiin aika paljon. Totta kai, kun me yritetään karvata siellä välillä kolmella ja antaa isosti painetta, niin siellä pelattiin hyvinkin simpelisti pois alueelta kiekkoja ja oltiin niin kuin sen varassa, että ne kiekko pomppii jollain tavalla, mutta ei ne oikeastaan Ilveksellekään millään tavalla pomppinut siinä, että se oli tosi tasainen peli ja tosi hyvin puolusti, molemmat joukkueet siinä ja, ja ei siinä kyllä mitään hurlumheitä pelattu, että Voitaisiin puhua jopa semmoisesta tarkasta playoff-pelistä, että jollain tavalla siinä vähän niin haettiin, että kumpi tekee virheitä ja, virheitä ja sitten ehkä se loppu oli semmoinen, että siinä oli meillä paikat, omalla ylivoimalla. Me saatiin pari ylivoimaa siinä, ei saatu sisään ja sitten tietysti Halloranin, Halloranin oli sitten semmoinen, mikä sitten lopussa kääntyi meitä vastaan. Kyllä. Et, tota, ehkä Ilves ansaitti sitten sen, sen voiton siinä tai varmasti ansaitsi, totta kai, se ei valehtele ikinä tulostaulua oikeastaan, mutta, mutta, oli tarkka peli. Ja hyvin epätyypillinen paikallispeli. Yleensä me ollaan nähty vauhtia ja vaarallisia tilanteita näistä, ja yle saattanut olla enemmänkin maaleja, maaleja mutta nyt oli kyllä semmoinen peli, että molemmat, molemmat puolusti tosi tarkasti. Oli joo, ja siis vauhtiahan siinä oli, oli vaikka muille jakaa, mutta sitten tosiaan niin kuin, niin kuin sanoit, niin ehkä semmoiset paikat oli aika vähissä molemmilla joukkueilla, ja, ja siinähän oli muun muassa siinä Alivoimalla, niin taas Rauhalalla aika hyvä paikka viedä tappara johtoon siinä, mutta tota, hieno torjunta sieltä. Malekilta, ei siitä maalia tehty, mutta, mutta, mielenkiintoinen peli ja totta kai siinä haettiin varmasti jo asetelmia sitten, mikäli keväällä vielä kohdata. Niin ja kyllähän tuommoinen peli, niin se kun puolustetaan hyvin ja nimenomaan viisikkona, viisikkona, että koko ajan on miehiä tarpeeksi alla ja ei kauheasti tota virheitä, tule, virheitä tule, niin kyllähän se niinku kertoo, kun pelataan isoista panoksista, että siellä niinku oikeasti joka jätkä on niin kuin hoksottimet, korkealla ja, ja, vähän niin kuin ehkä, en sano, että pelataan, pelataan niin kuin sillä varovaisesti, mutta sitähän se on playereissa, kun pelataan yhdestä maalista ja yksi yhdellä maalilla on iso tota merkitys, niin kyllä se niin huokuu tuosta pelistä. Ja tossa paikallisottelussa on tappara pelasi surunauhoilla, koska tota, siinä kunnioitettiin edesmenneen Seppo Ahokaisen muistoa ja tota, täältäkin vielä tätäkin kautta niin osanotot läheisille ja omaisille siinä surun keskellä, mutta tota, ja Ilveksellä oli tämmöinen äh, tarra kypärässä, mikä kunnioitti myöskin, myöskin tota, Ahokaisen muistoa ja, ja tota, semmoinen pieni, ikävä juttu oli siinä pelissä läsnä, mutta, mutta tota, osanotot se Ahokaiselle ja hän on molemmissa seurassa voittanut. Joo, ehdottomasti, että, että valitettava poismeno meno tossa, mutta hieno kunnioitus suurmiehelle kumminkin molemmissa seuroissa tehnyt pitkää uraa ja voittanut molemmissa mestaruilla, molemmissa kapteenina, niin siinä mielessä hieno kunnioitus molemmilta seuroilta. Juurikin näin, juurikin näin. Totta, mutta siinä oli hieno nähdä taas tuossa perjantain, perjantain paikallispelissä ja yleensäkin tässä kaupungissa, että mitä tapahtuu, kun Tappara ja Ilves kohtaa, niin koko kaupunki pysähtyy ja kaikki paikat on täynnä. nokia arena on ihan ääriä myöten täynnä ja kaupungissa kaikki mahdolliset paikat, mitkä näyttää peliä, niin kaikki on ihan tupaten myöten täynnä. Niin, niin tota toi on kyllä ihan äärimmäisen hieno ja spesiaali juttu. Joo, kyllähän nämä saa isoja massoja liikkeelle nämä paikallispelit meillä ja, ja puhututtaa niin kuin ennen peliä ja pelin jälkeen paljon, että, että hienoja tapahtumia ehdottomasti ja nyt vaan toivotaan sitten, että molemmat, molemmat seurat hoitais oman ruutunsa tässä, kun playerit alkaa ja nähtäisi sitten vihjoista viimein finaaleissa. Toivo, mä itse toivon tällä, tällä hetkellä. No mennään siihen, analysoidaan pikkusen sitä sitten tuossa vähän myöhemmin, mutta käydään hei vielä toi lauantain tappara kärpätottelu läpitte. Siinä oli mielenkiintoinen tilanne, koska pelihan alkoi vasta puoli kahdeksan perjantaina. Oli tämä hokinaitti peli mikä tulee Maikkarilta ja, ja tota, sitten lauantain peli alkoi jo kello 16, niin siinä oli vähän semmoiset merkit ilmassa, että miten, minkälaisen startin Tappara saa, koska se oli tiedossa, että kärpät tulee, tulee tosi kovaa ja, ja tota, ensimmäisen erän oikeastaan, en nyt muista, voidaanko sanoa, että 12 minuuttia avauserästä, oli kyllä oli kärppien, mutta sitten Tappara pääsi mukaan, tehtiin maali siihen, siihen erän loppuun ja, ja tota, sen jälkeen nähtiin kyllä äärimmäisen hyvä, hyvä Tappara ja toki kärpät oli, oli, loistava myöskin, mutta Tappara pelasi kyllä viimeiset kaksi erää niin nousujohteista jääkiekkoa ja, ja tota, se oli, se oli hyvän näköistä. Joo, kyllähän se taisiko olla joku 10,5 minuuttia, 11 minuuttia pelattu, kun ensimmäisen laukauksen saatiin, että kyllähän se alku oli kärpien painostusta ja ne pyöri meidän, meidän, päässä, päässä ja Helianko taas joitain vähän tekee hommiakin siellä ja varmaan noin torjunnokin kertoi siinä, että ei päässyt, ei päässy helpolla siinä pelissä. mutta että, otetaan vähän kärpistä vielä, vielä että siellä kumminkin vaihdos siinä joulukuussa, joulukuussa tapahtui ja, ja, ovat olleet aika hyvässä lennossa, että jossain kohtaa taistelivat siellä sääliplayereista, sääliplayereista ja nyt sitten tietysti ovat nousseet vähän niin kuin varkaan jollain tavalla sinne top neloseen, niin se kertoo jotain, että he ovat tehneet tosi hyvää tulosta ja sitten tietysti Mäntymaa siellä meilläkin tuttu jätkä tehnyt pitkää uraa jo kärpissä 10 vuotta ollut valmennuksessa mukana, niin, niin kyllä siellä jotain on muuttunut, muuttunut. että mä ehkä pelillisesti ihan kärpät on tänä vuonna pelannut jo alkukaudesta, ne pelasivat ihan hyvää lätkää, mutta ehkä semmoinen pieni käsijaru sitten siinä kumminkin on ollut ja nyt se on vähän vapautunut, että, että siellä on niin kuin tietyt, siellä tietyt, yksilöt on noussut huimasti esiin, siellä on sopivasti nuorisooja nuorisoon ja sitten sopivasti kokemusta, kokemusta, että kyllä mä kärppien nostan tänä vuonna niin yhdeksi semmoiseksi niin kuin voittajaehdokkaaksi myös tässä, tässä loppukarkeloissa, mutta tuohon peliin niin meni vähän niin kuin tuollain kuin sanoit ja se oli nousijohtoinen peli meiltä ja kolmas erä oli ehdottomasti meiltä paras ja Otto Rauhalla sitten loppujen lopuksi siinä sitten ehkä se hieno, hieno yksilösuoritus Eka ryösti Mörkö Antti kiekoon ja painoi sen ylä mummoa juuston sinne, sinne. niin tota. se oli hyvä peli, 11 700 yleisöä, käsittämättömän, että me saadaan, niin kun, täällä on nyt ollut yli 10 000 ihmisen pelejä paljon tässä keväällä, niin, niin tämä jääkiekko kiinnostaa isosti kyllä. Ja nämä on parasta, millä sä saat sitten seuraavaksi pelit myytyä kyllä. Että, että. Hieno ottelu, ja tulos varsinkin ja ehkä jollain tapaa niin hei nuolesta niin tipahtaa, mutta kyllä itsellä vahva usko, että se runkosarjan voitto nyt tuollakin varmistuu. Niin, tänään kun tämä julkaistaan, niin, niin tota, kerhopeli sen sitten ratkaise. Siitä voitto, niin se on täysin saletissa. Piste taitaa riittää, mutta, mutta sitä sit analysoidaan kohta. Yksi pelaaja, minkä haluan nostaa tässä esiin, joka on nyt ollut maalien muodossa – tilastoissa hyvinkin paljon. Nikolas Päptiste ää, teki ilvespelissä avausmaalin, avausmaali ja myöskin Kärpät-pelissä tasotusmaalin erittäin hieno laukaus. Siinä oli Kämperiltä hieno, syöttö siihen, siihen niin keskustaa ja siitä ykkösellä kiekko yläpeltiin oli erittäin hieno maali ja hyvä laukaus. Ja kyllä niin kuin on nyt saanut kyllä myöskin jotain, jotain energiaa vapautettua. Joo, kyllähän tämä varmaan tämä kevät aurinko Näyttää vaikuttavan Päptistenkin touhuihin, totta kai me tiedetään se, että hänellä on hyvä laukaus ja sitä kannattaa käyttää ja nyt on mennyt maaleja, maalejakin saatu sinne aikaiseksi, että se mikä mua lämmittää aina, että totta kai näiden maalien lisäksi, lisäksi, niin hän on niin kuin ollut aktiivinen ja hänestä niin kuin huokuu sillä tavalla, että hän niin kuin on saanut yhden napsun lisää tuohon omaan, omaan pelinsä myös että kun siinä on viisikkona pelataan, niin sun täytyy tuoda myös jotain, että sä pystyt tekemään jollain tapaa ja kentällä parempia, ja mun mielestä Paptista pystyy tällä hetkellä tuomaan siihen peliin myös näitä elementtejä, että ei ole pelkästään sen laukauksen, laukauksen varassa, ja, ja, mutta jos hän jatkaa tällä, niin mä veikkaan, että me voidaan vielä saada arvokkaita maaleja häneltä tässä kevään mittaan. No ihan varmasti saadaan, ja hieno nähdä tosiaan onnistumisia sitten, kun se klassinen kliseinen juttuhan on se, että onnistumiset ruokkii onnistumisia, niin niihän siinä on nyt käynyt ja, hyvää hyvään saumaan toki. Joo ja kyllä Baptiste on ihan puhtaasti semmoinen kaveri, että hän tarvii niitä onnistumisia. tuossa oli pitkä jakso, että ei tuntunut vaikka paikkoja oli, ei mennyt sisään. Nyt kun hän on saanut muutaman onnistumisen maalienkin muodossa, niin kyllä se niin heti huokuu hänestä, hänestä ihan selkeästi niin kuin ihan tämmöisestä kehon kielestä, että mitä hän siellä tekee ja hän tekee myös se, näitä taklauksia ja menee tilanteisiin ihan eri tavalla, että, että. hienoa, että tämä kevätaudun kun rupeaa paistaa, niin me saadaan näitä, näitä jätkiä, jotka heräilee siellä vähän niin kuin talvihorroksestaankin. Löytää tuohon to, pieni jinkku väli ja sitten ruvetaan menee vähän asioiden edelle. Ruvetaan pikkusen ennakoimaan noita kevään isoja pelejä. Hirveskäärästä. Joo, joo, Hirves joo, joo sanoin mä en jinkun päälle. Tulkaa tosiaan, tiistaina, tää kun julkaistaan, niin pelataan Rungsarin viimeinen, viimeinen kotiottelu ja sitten käännetään katseita niihin peleihin, missä vaan voitolla on merkitystä. Mediassa on ollut paljon sitä, että tappara on voittanut väärin pelejä ja kaiken näköistä, mutta ei mennä siihen. Uh, Mielenkiintoiset asetelmat on, koska nyt tällä hetkellä kun katsoo ää, sarjataulukkoa liigassa, niin, niin siellä on Sillä 81 pinnaa, he on siellä 10 tietysti 59 ottelua pelattuna, sportilla 59 ottelua 80 pistettä, ja nämä joukkueet pelaa vastakkain. Tiistai viimeisellä kierroksella sportti siinä voi olla aika eppinen, taisto siitä, että kumpi siitä jatkoon menee ja siitä ei varmaan tunnetta puutu siitä pelistä. No ei varmasti puutu, että kaksi vielä sellaista joukkuetta, jotka tota, tykkää, tykkää tota, vähän pelatakin kovempaa välillä ja siellä on Jesse Joensuutta ja Riskaa tota sportissa, niin, niin kyllä siellä taistelupareja saadaan ja itse asiassa kyllä toi on yksi ton kierroksen mielenkiintoisempia pelejä ehdottomasti. Ja jos mä saisin, niin kuin totta kai, tai saankin mä tässä nyt sanoa, mä toivoisin, että sportti hoitaisi pelin ihan puhtaasti vaan sen takia, anteeksi vaan kaikkia s, -S -tota kannattajia, mutta tota, tässä on vieläkin vähän korvan takana toi 13 finaalitappi niin, <tos> tota, <tos> <tos> niin tota, kyllä mä toimin sporttia voittaa ja yksi toinen syy on siihen, että Trista Duffalle mä soisin niin kuin tämmöisen vähän ei se nyt mikään kruunu on, mutta hän on siellä kumminkin tehnyt pitkän työn tuolla ja hän on semmoinen, en nyt sano, että mikään valmentaja Belho tai taktinen mikään tämmöinen, mutta ehkä semmoinen johtaja ja sportti on kumminkin nämä viimeiset pelit, niin on pelannut tosi hyvin, että ne on pystynyt kairaa pisteitä ja voittoja vähän niin kuin semmoisessa tilanteessa, että mä olisin voinut heittää ne jo pihalle tuossa Viisi kierrosta sitten. Mutta hieno juttuhan tässä on se, että tuo ratkaistaan pelaamalla ja, ja pelaavat ja vastakkain, niin on eppinen taisto, mutta mielenkiintoinen juttu on myöskin se, että Jukurit tällä hetkellä siellä neljä ja äh, Kärpät viidentenä, IFK kuudentena kaikilla 103 pistettä ja viimeisellä kierroksella ratkaistaan myöskin, että kuka, kuka on nelonen, kuka saa kotiedun. Joo, kyllähän mä veikkaan, että tuossakin saattaa vielä jonkunnäköinen muutos tulla, että se yleensä nämä menee vähän ristiin, ristiin, rastiin ja ei paljon pysty ainakaan ennakoimaan, että kuka tulee vastaan mihinkin, että kenet sä niin haluaisit jollekin ekalle kierrokselle sun muuta, että, että, hieno viimeinen kierros ja kun tätä ajattelee, että 60 peliä pelataan runkosarjassa ja aika isoista asioista viimeisellä kierroksella pelataan, niin on tämä hienoa, että kertoo jotain tämän, tän tuota sarjan tasaisuudesta. Joo, ja siinä on vielä semmoinen toinen mielenkiintoinen ottelu on se, että Jukurit kärpät Mikkelissä viimeisellä kierroksella, ja siinä tosiaan voidaan ratkaista sitten myöskin toi nelossian kohtalo, niin mielenkiintoista, todella mielenkiintoista. Todella mielenkiintoista, eikä ne oikein voi tota, tai hakea semmoista, että voitte. Tota, että melkein kolmen pisteen voittoa tarvitaan, koska IFK on siellä myöles, myös, samoissa pisteissä, joka voi tulla vielä takaa kaikkien ohitte siinä, että, että tota, hieno viimeinen kierros tulossa ja kyllä mä veikkaan, että vaikka me seurataan Tappara HPK-peliä siinä tarkasti, niin voi olla, että jollain tavalla myös seurataan näiden, mitä muilla paikakunnilla tapahtuu ja ehkä voidaan puida sitä kesken pelinkin siinä, että tämä että, on kyllä ihan hauskaa. Joo ja mikäli siellä linjoilla on jonkun toisen seuran kannattajia, varsinkin näistä edellä mainituista, niin menkää ihmeessä paikan päälle katsomaan. Meinaan, meinaan tota, kiekko on parasta paikan päällä, varsinkin kun on isot panokset, niin varmasti on tunnetta ja vauhtia, ja kaiken näköisiä tilanteita, niin se on kyllä paikan päällä ihan, ihan ylivoimasti parasta. Oh ja siis mä veikkaan, että esimerkiksi tuo Vaasassa, niin varmasti on halli loppuun myyty, että kyllä se on, Kyllä se, kyllä se varmaan, kyllä sama homma nyt keväällä, niin monessa paikassa niin on yleisömäärät on noussut ja tämä on, on hyvä tuote tällä hetkellä, että paljon puhututtaa niin lehdistöön ja sillä tavalla, niin, niin kyllä tämä niin kiinnostaa. Ihan Kyllä, todellakin näin ja se on mielenkiintoinen juttu. Siinä on tuossa Sportti -S -S pelissä se, että Jesse Joensuu palaa nyt yhden ottelun pelikieltoisen jälkeen takaisin rosteriin tuohon viimeiseen ässät saa kapteenin takaisin, joka oli hakemassa vauhtia. Oli, oli tota, Sien kannattaja katsomassa, tsänttäämässä tuon viimeisimmän peliä ja, ja tota, hienoja klippejä sieltä, mutta tärkein, tärkein pelaansa ässät takaisin tuon viimeisen peliin. Kyllä, että tota, kyllähän Jesse Joen suo jollain tavalla niin tällä hetkellä Porin Sien kasvot siellä ja tekee varmasti paljon semmoistakin hommaa, mikä ei välttämättä ihan kuulu pelkästään hänelle niin kun, että kun jos ajatellaan, että hän on kuitenkin jääkikon pelaaja ja hän noin paljon heittäytyy tuohon seuraan mukaan, niin pakko nostaa miehelle hattua. Ja Kyllä. Siinä mielessä ehkä ei haittaa, vaikka ässäkin tuosta jatkoon menisi, mutta edelleen nämä pari asiaa, mikä nousee vielä, vielä Jesse Joensuunkin edelleen, mutta hieno mies ja hieno pelaaja ja varmasti olisi siinä mielessä hyvä, jos hänkin saisi ehkä vielä mahdollisuuden tällä kaudella niin pelata playoffeja. Kyllä, joo, todella hieno mies ja hieno pelaaja, niin kuin sanoit. Tota, mennään tapparaan sitten. Playerit alkaa. Ää, puolustuspeli on, on selkeästi tiivistynyt. Siellä ihan hirveästi ei ole sitä ykkös sektorin maalipaikkoja enää, ei tuu semmoisia nukahduksia enää omissa, mitä, mistä Juujärven kanssa pari viikkoa sitten puhuttiin. Ää, peli on mennyt paremmaksi, toki siinä on vielä paljon, niin kuin Rike on nostanut sen kiekollisen kiekollisen huolellisuuden ja varmuuden ja rohkeuden nimenomaan, että pitää olla rohkea myöskin kiekon kanssa kun pelataan mutta tota tosi paljon hyvää pelissä ja peli on mennyt tiiviimmäksi omiin menee vähemmän maaleja kuin aikaisemmin, nyt ollaan tehty semmoista kolmea maalia per peli niin kuin keskiarvolla viime aikoina toki siellä on paikkoja ollut enemmänkin, mutta se että et tota, missä sä näet, että miten, missä tapparan peli menee nyt tällä hetkellä? No ehkä me ollaan just sitä puolustuspeliä laitettu kuntoon ja se ehkä sitten on myös siihen, vaikuttaa siihen, että hyökkäyspeliinkin jollain tapaa, että sinne ei niin paljon varasteta, että ihan selkeä on semmoinen, että kun me puolustetaan sitä meidän maalin edustajaa ja sitä niin sanottua sielua siinä, niin meillä on myös hyökkäjiä siinä, että meillä on monesti ollut nyt viisäjiä siinä aika pienelläkin alueella, niin sehän tarkoittaa sitä, että kun siitä lähdetään hyökkään tai karvaan, niin meillä ei ole niin kuin sitä etua niin paljon, että me päästä sinne niin kuin välttämättä aina samaan aikaan vastustajan pakkien kanssa tai, tai tota, niin hyvin kolmella, että se on ehkä siitä pois ja ehkä näissä peleissä me ei saatu niin tai viime viikon peleissä ei saatu niin paljon niitä riistoja, mitä me ollaan saatu taas jossain pelissä, ja mehän ollaan tosi paljon tehty maalipaikkoja niistä riistoista, nimenomaan nopeasti kiekko viivaan siitä, siitä että ja jos me puhutaan ihan puhtaasti voittamisesta, niin sun on oikeastaan helpompi puolustaa puolustamalla voittaa pelejä kuin se, että sä niin kun pelkästään hyökkäät, että, että, sitten jos sä pelkästään hyökätä, niin sä tarvitset niin vahvoja luistelijoita, niin vahvoja, tiedätkö, hyökkääviä pakkejakin jopa siihen, että, että mä ehkä näen, että jos me halutaan keväällä pärjätä, niin tämä, se, puolustus, se pitää se puolustuspeli saada ensisijaisesti kuntoon, koska muuten se menee vähän semmoiseksi lottopalloiluksi, kun ruvetaan pelaamaan paras seitsemästä sarjoja, niin moni asia saattaa ihan ottelusarjan sisälläkin muuttua vielä, että, että siinä haetaan kumminkin neljää voittoa voittoa, niin ehkä tämä on semmoinen asia, mikä niin on pitänyt saada kuntoon ja me ollaan nyt saatu sitä kuntoon. Totta kai se sitten näkyy jollain tapaa siinä, että, että niitä riistoja ja tämmöisiä niin nopeita hyökkäyksiä ei tule ihan solkenaan. solkenaan, mutta ollaan me niitäkin saatu ja varmasti nyt vielä en tiedä, minkälainen kokoonpano huomenna tulee olemaan hpk vastaan, mutta varmasti semmoinen, siellä saattaa joku mies huilata, mahdollisesti annetaan ehkä mahdollisuus sitten jollekin, että, että, se mikä ehkä ainoa, mikä itsellä on semmoinen vanhana pelaajana ja kun tietää, että esimerkiksi Tapolan aikaan melkein tiesi tasan tarkkaa, että mitä tulee tapahtumaan seuraavassa pelissä, niin sitä on nyt ollut paljon vaikeampi sanoa, että mikä, mikä tulee olemaan niin kuin seuraava ratkaisu tuossa noin, että paljon on vielä kokoonpanot elänyt ja ei ole kuin oikeastaan se keskinen hallorani ja puhakka, joka on ollut koko ajan ja niitä kuitenkin halutaan, niitä ketjukostumuksia. Meillä on muutama jätkä, joka on onnistunut tuossa mun mielestä hyvä. Toi oli Kamperi, Kontiola ja Granaatti oli mun mielestä aika hyvä kolmikko. Kyllä. Ja nyt sitä taas vähän sekoitettiin, että, että kyllä siellä vieläkin niin kuin pikkasen haetaan. Tykkäsin myös tuosta Rauhala, Matsoni, Liedes. Oli hyvä kentälle. Niin, mä tykkäsin myös siitä ketjusta. Mutta siellä on. sitten meillä on vielä... Löytyy niin kuin Tanusta, nyt Savinainen tuli takaisin, niin pakkohan meidän on niin kuin väkisinkin se sekoittuu hiukan, kun näitä äijiä tarvitsisi saada. Meillä on erikoisosaamista Tanuksen muodossa, esimerkiksi ylivoimassa ja tämmöisissä, niin kyllä näitä jollain tavalla saada myös niihin ketjuihin. Ja ehkä tässä vielä haetaan sitten sitä, että löydettäisiin vielä pikkasen. Ja totta kai toi lauanta oli hyvä osoitus siitä, että, että taas kun vähän muuttuu, Aetaan voitto sieltä ja pystytään myös parantamaan näillä uusillakin ketjuilla sitä peliä, että, että kyllä siellä tiedetään mitä siellä tehdään ja ainoa vaan, että ei pysty itse lukemaan ihan kaikkia ratkaisuja. <lain> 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 niin, joo tosiaan niin kuin nostikin tuossa, niin Savinainen palasi takas kokoonpanoon ja se on tärkeä asia, että hänkin saa nyt pari peliä tuohon alle ennen, ennen playareita. playareita leskisestä en tiedä mikä hänen tilanne on, ilmeisesti on mahdollista, että playareissa pelaa, kuka tietää, mutta, mutta, nyt on se hyvä tilanne, että, että äijät rupeaa palautumaan rosteriin ja, ja tota, suurin osa on terveenä, terveenä, tai ainakin pelikunnassa. Ja tota, mm, hyvä, hyviä juttuja. Nostit tuossa tuon Kämpperi Kontiola granaattikentällä. granaattihan oli pois tuosta lauantain kärpät pelistä, ei ollut ollenkaan kokoonpanossa. Mutta tota, ylivoima toimii. Siinä saadaan paikkoja. Toki voisi vielä ehkä vähän enemmän ampuu, Se varmaan sieltä, Myöskin valmennuksen papereista löytyy alivoimaan mennyt parempaan suuntaan. Toki se ei ole tilastollisesti ollut, ollut ihan hirveän hyvää viime aikoina, mutta siinä on paljon hyvää nähtävissä alivoimassa. Ne on tärkeitä erikoistilanteet, kun mennään playereihin. Ja sitten semmoinen vanha sanonta, mikä on niin sanotusti kliseinen sanonta, mutta pitää paikkaansa, että hyökkäämällä voitetaan pelejä, mutta puolustamalla voitetaan mestaruus. Joo, tuossa nostit kaikki oikeastaan esille. Ylivoima, joo, se on ollut huomattavasti parempaa ja kiekko liikkuu, mutta siinäkin olisi se ratkaisu pikkasen, niin kuin, koska sitten jos se, se, ruvetaan huomaa, että me haetaan pelkästään toiselta puolta tai jostain tietystä paikoista, paikoista tota, laukausta, niin se on helpompi palata silloin pois. Jos siinä on kolme neljä vaihtoehtoa, niin silloinhan se, tota, Silloin vastustajan on paljon vaikeampi lukea niitä ja sä pystyt pelaamaan yhtä pois, ja meillä varmasti riittää äijä siihen, siihen, hommaan, että taitoa riittää ja löytyy hyviä laukauksia. Ja Konna esimerkiksi, niin sehän oli tuossa aika pitkässä pisteputkessa, että nimenomaan ylivoimalla niin aivan huikeita suorituksia on ollut. Ja toivon edelleen häneltä myös sitä laukaisuuhkaa, että koska hän, aina kun hän on vähän niin käyttänyt sitä, niin on hyviä asioita tapahtunut kyllä siellä. Alivoimasta puhuit jo. No okei, toinen, toinen ylivoimaisia kämperi ja paptiste siinä on myös semmoinen, molemmat pystyy tekemään maaleja ja on saanut tulostakin, että, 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 jos Leskinen saadaan vielä takaisin yhtään juolevia niin kun parjaamaan, on pelattu... Juolevi on ollut todella hyvä. On todella hyvä ja pystyy siellä niin tekemään, mutta täytyy muistaa se, että Leskinen on kumminkin niin kun yksi liikan parhaista ylivoimapelaajista ja meillä on kemiläinen toi Leskinen, niin, on, on. niin siihen vaan peilaten niin, niin ja, Leskinen oli vielä aika tehokaskin tuossa ennen kuin tuota pieni loukki tuli, ja uskon kyllä aika vakaasti, että hän tulee viimeistään playereihin tulee pelaamaan kyllä. Mutta sitten jos mennään alivoimaan, niin sitähän ollaan vähän ö, aktivoitettu kyllä, kyllä. sitä painetta. Että ehkä siinä on se, että kun me ollaan sitä koitettu, pysty, tai yritetty antaa pikkasen enemmän painetta, varsinkin irtokiekkoja kun tulee, niin siitä helpommin sitten ehkä pieni pomppu tai tämmöinen, niin taas saattaa tulla sitten, että omissa kolisee. Mutta mä näen, että toi tulee olemaan semmoinen, kun me vaan löydetään ne varmistajat tiettyihin juttuihin, niin mä tykkään tosta paljon enemmän, että se on aktiivista kuin se, että me odotetaan ja yritetään peittää laukauksia, koska aina kun saanat vähän vastustajat tilaa jos otetaan ihan vaan tuommoinen joku ilveskin, niin siellä on niin taitavia jätkiä, jotka varmasti pystyy löytämään, koska heillä, heillä taas on se, että heillä ei ole yhtä variaatiota siinä heidän ylivoimassa, että sieltä löytyy, niin sen takia on paljon parempi, että siellä ollaan aktiivisia eikä anneta tilaa äijien katsoa, että mihin, mistä se löytyy se vapaa syöttö tai sitten se laukasuuhka siinä. Että, että se ei mun mielestä ole yhtään ollut niin paljon tai niin kuin heikkoa, mitä ehkä joku pelit on tilastollisesti näyttänyt. Siinä on ollut paljon hyvää ja mä uskon, että se on, se on semmoinen, mihin me pystytään niinku rakentamaan ja luottaa myös tuossa, tuossa tota kevään mittaan. Joo, ja sä nostit tuossa tuon Juolevin, niin hänellähän on myöskin iso vastuu alivoimapelaamisessa, ja, ja tota, hän tähän kehuttiin myöskin viime lähetyksessä, tai puhuttiin silloin, kun Juujärvi oli, niin nimenomaan Juolevista, ja miten hän on ottanut paikan siitä ylivoimalla, ja on kyllä parantanut pelipeliltä ja nyt varmasti rupeaa löytyy se hänen oma, pelaaja-identiteetti sieltä, että on ollut, tietysti on ollut paljon loukkaantumisia ja rikkonaisia kausia, niin nyt päässyt terveenä tuossa harjoittelemaan ja, ja tota, pelannut paljon nyt, niin näkyy kyllä selkeästi se kehitys ja ollut kyllä loistava. On, että kyllä totta kai se, että sä oot terveenä päässyt ja aika pitkä, pitkän aikaa tässä näin niin kuin päässyt tähän joukkueeseen sisälle ja vähän niin kuin, voitaisiin puhua, että roolikin on vähän noussut noussut kauden mittaan. Totta kai tämä on yksi esimerkki siitä, että sä oot tuossa ylivoimaa ylivoimaakin pyörittämässä, niin hän on kyllä varmaan itseluottamustakin saanut, saanut ja talentti tiedetään, niin kyllä me ollaan niinku pikkuhiljaa ruvetaan näkee niin parasta juolevia, mitä siellä, siellä on. Ja yhden, yksi mun on pakko nostaa, Witkowski. Hän on niinku ollut viime peleissä niinku tosi hyvä varsinkin omalle joukkueelle puolustuspäässä. Ja kun hän vaan muistaa, että olla tarpeeksi yksinkertaisen kiekon kanssa, että popi orja me ei siitä saada, saada, mutta silloin kun hän muistaa pelata yksinkertaisesti eikä ihan hirveästi yritä kuljetella kiekkoa, niin tota, hän on tosi hyvä. Ja hän tekee oikeita ratkaisuja tällä hetkellä siellä kentällä. Ja sanotaan, kun kova pelit tulee, niin kyllä meille sillä vielä käyttöä on tuossa noin. Että hän on kuitenkin semmoinen, kivitalon kokoinen jätkä ja näyttääkin semmoiselta möröltä siellä kentällä, että ta, veikkaan, että se ei ole kiva kun jos vaan playereissa pikkasen saadaan vielä vähän kovuutta pelata maalin edustalla, missä niin puhutaan vaikka tulee komarovit sun muut sinne hyppiin, hyppiin tota, yrittää hyppiä maalivahdin päälle, niin mä veikkaan, että Vitkoski on silloin se mies paikallaan, joka ilmoittaa, että ei enää kertaa. Jos käyttää sitä Niemisen Villen termiä, että kovempi kuin putkassa, niin hän on juuri se. Hän on juuri se, että, että se, hän tulee olemaan vielä meille iso pelaaja keväällä. Tulee, tulee. Tuossa on paljon hyviä semmoisia kasvutarinoita tämän kauden aikana. Toki nyt täytyy muistaa, kun tässäkin ollaan, mekin ollaan paljon puhuttu pelistä ja pelaamisesta ja nostettu eri osa-alueita. Ja niin kuin itsekin sen välillä unohtaa, että nyt on kuitenkin ensimmäinen kausi, kun rike on tullut. Pelitapa on muuttunut ihan täysin. Kaikki on muuttunut koko, Staffi on käytännössä niin puistolla ja näykkiä myöten mennyt uusiksi ja, ja tota, joukkue on uusi. Ja tietysti me tykätään kriittisesti tarkastella omia pelejä, koska se on aina niin tämmöinen tapakin, millä näitä voi tehdä, mutta, mutta nyt täytyy muistaa, että me ollaan kuitenkin tällä hetkellä sarjatalkossa siellä yksi runkosarjassa ja no ei olla väärin voitettu, koska väärin ei voi voittaa, mutta, mutta 120 pinnaa on tällä hetkellä kerätty ja, ja tota, mun mielestä aika onnistunut ensimmäinen runkosarjan No on ehdottomasti, että jos sä ykkösenä keikuttua kärjessä, niin silloinhan se on, se on ja kerännyt 117 pistettä 59 peliin, niin se on, se on huima, huima saavutus. Olisi tietysti voinut mennä tiedä, paljon huonomminkin, ja ehkä tällä kaudella niin se alku varsinkin, niin se oli yhtä lentoa tuossa liikassa. Pieni suvantovaihekin ollaan nähty. Ne on hyviä juttuja siinä mielessä, kun joukkue kasvaa, niin yleensä niitä suvannoista kun päästään ylittämään, niin se joukkue kasvaa vielä enemmän yhteen, yhteen siinä. Ja, ja, en mä nyt sano, että me liian kriittisesti tässä ollaan pelejä katsottu, että varmaan niin kuin ihan samalla lailla kuin moni muukin, että, että peleissä, että Siinä on paljon hyvää ja moni asia, mikä mua lämmittää mieltä, että jos me ollaan nähty, että tälsä, tällä viikolla puolustuspelissä meillä on ollut öö, tekemistä, niin seuraavalla viikolla niin se on laitettu kuntoon. Juuri näin, joo. Ja ei liian kriittisesti, mutta se, että tässä välillä itsekin unohtaa sen, että on aina uusi kausi, uusi tarina ja uusi joukkue. Mutta, mutta niin kuin sanoit, niin, niin niihin asioihin, missä on ollut haasteita, silloin oli se se totta, oliko se seitsemän vai kahdeksan peliä, kun oli, oli tämmöinen notkahdusjakso, mikä jokaiselle joukkueelle tulee, niin sen jälkeen Tappara on pelannut käytännössä varmaan niin 20 pelistä voittanut yli 17. Niin, se on varmaan, tuota, jos otetaan 10 pelin kuntapuntaria, niin ollaan varmaan siellä aika kärkikahinoissa kyllä siinä, siinä mielessä, tai ainakin top kolmosessa, että, että Kyllähän me ollaan viime ajat ja toi on ollut kyllä hyvä toi Ilves tossa noin, että koska se kirittää, kirittää kyllä koko ajan, että ei ole, ei ole kyllä heilläkään niinku keväällä tullut sellaista suvantavaihetta, ja, mutta ehkä tämä on mielenkiintoinen tämä liika tänä vuonna, koska siellä on paljon semmoisia joukkueita, jotka on niinku pelannut tosi hyvin ja on kevään joukkueita, ehkä koko top 6 tällä hetkellä, niin kaikilla on mahdollisuus tänä vuonna niinku pärjätä. No on joo, ja sitten jos miettii, niin tuolta on niin Rauman lukko tällä hetkellä siellä kahdeksan, niin ehkä, ehkä tota, sijoitus ei ehkä ihan kerro sitä, miten, miten hyvää lätkää he on pelannut tällä kaudella. Ja just jos miettii niitä heidän CHL-taisteluitaan, miten hyvää jääkiekkoa he pelasi, niin he kun saa sen paketin kasaan, niin on, on äärimmäisen vaikea vastustaa. Oi, ja siis Lukko varmaan tällä kaudella pelannut parasta jääkiekkoa tuossa chl :ssä, että ehkä tässä liikassa heillä on ollut vähän ja se CHL, mikä monesti unohtuukin, niin se syö väkisinkin, kun sä pelaat niitä yksittäisiä pelejä siellä. Siellä tota, pelaat isoja pelejä ja ne on henkisesti kovia pelejä pelejä, niin tota, se on se varmaan, mikä heillä on syönyt sitten taas tästä kotosesta liikasta. Ja totta kai reissut siihen mukaan, että, että kyllä se he, on, heillä on niin kuin pelaajia varmasti siellä joukkueessa, jotka pystyy tota parhaana päivänä, niin pystyvät kyllä pelaamaan voittavaa lätkää. On joo, ja jos miettii IFK-rosteria, niin siellä on kyllä huimia, huimia pelimiehiä ja, ja tota, yksi meillekin tuttu kapellimestari siellä, niin, niin on kyllä mielenkiintoinen kevät tulossa. Siinä on erittäin monta mestarikandidaattia ja, ja tota, nyt jos olisin kuulija siellä eikä ole vielä homma hoidettu, niin menisin osoitteeseen tappara.fi kautta kausikorttia. Kävisin hommaan playoffi kausarin, koska tota, ne pelit alkaa ihan juuri niitä on tässä, tässä päästy nyt vähän mehustelee ja kyllä ilolla odottaa, että mitä, kuka sieltä vastustajaksi ekalla kierroksella tulee ja, ja tota, minkälaista jääkiekkoa sitten nähdä? Niin, että jos ajattelee niin pidemmälle tämä kevättä ja jos tässä kaikki menee hyvin ja pärjätään, niin voin sanoa sen, että, että niihin viimeisiin peleihin, niin toi on ainoa tapa, millä varmistaa paikassa. Sä sen sanoit. Se oli hyvä puhe, se. Tota, nyt on semmoinen tilanne, että en tiedä, miten ensi viikolla tehdään, koska playoffs-kiireet on aika, aika moiset tällä hetkellä, mutta tota, katsotaan, mitä keksitään. Hieno kevät tulossa. Menkää osoitteeseen tappara.fi kautta kausikortti. Hommakkaa se playoffsi kausari, niin ei tarvi jännittää, että mahtuuko halliin tai saatko lippua. Siellä se oma paikka sitten aina odottaa. Se on varmaa, että taistelusta se ei jäkki. No ei jää kyllä. Että kyllä, kyllä tämä niin kuin tällä hetkellä... Totta kai saattaa itselläkin vaikuttaa tämä kevätaurinko vähän tähän, että mutta erittäin luottavaisin mielin ollaan, Tällä hetkellä ja, ja ehkä toi semmoinen, tähän on tottunut siinä tavalla, että vaikka se peli ei aina ole niin ihan jiirissä sitä 60 minuuttia, niin silti me pystytään löytämään ne keinot ja, ja se on niin kuin se, kaikista tärkein, että kun voitosta pelataan, niin millä, sillä tyylillä ei välttämättä. on pakko joskus, joskus on pakko voittaa puolusta, joskus se on pakko tulla hyökkäämällä ja joskus vaan tarvii se maalivahdin pelata se unelmapeli, että millä se voitetaan. Ja tällä hetkellä niin me ollaan löydetty kaikkia keinoja voittaa niitä pelejä. Niin kyllä tässä aika luottavaisen mielin tällä hetkellä voi olla. Todellakin, todellakin. Hieno, hieno tota, noin, niin playerit on tulossa ja jännityksellä odotellaan, että kuka sieltä vastaan tulee ja koska sitten seuraavaa kirveskästiä tehdään, niin se selviää sitten myöhemmin, mutta nyt me ruvetaan päättämään tätä täältä tähän. Kiitos, että olitte mukana. Kiitos Tuukka kohti runkosarjan viimeistä ottelua nokia Arenassa Tappara HPK tiistaina ja... Eli tänään, kun tämä julkaistaan, 18.30. Tapparan ottelun liputhan löytyy osoitteesta tappara.fi kautta liput. Lyhyestä virsi kaunis. Kiitos seurasta ja ensi kerralla jatketaan. Kiitos.